niin, moi kaikki. Nyt oon sitten saanut tämän palapelin koottua. Näyttää tuolta. Että siinä perjantaina aloitin ja nyt on tiistai 10:11 illalla, että kyllä tää nyt aika äkkiä tuli tehtyä, että 500 palapeli oli aina niin. Mutta oli kyllä aika haastavaa, että täällä on näitä samannäköisiä paloja paljon tässä. Ruohikkua tuossa. Tässä hevosessa on paljon noita valkoisia. Oli kyllä aika haastava koottava. Ei muuta kuin kehyksiin. Tää viedä se tonne Ylistarhoon, niin se saa sen siellä kehystää sitten. Kehystänyt näitä muitakin pania. Vaihtaa renkaat siellä. Kesärenkaat on siellä auto. Huomenna kauppahan pitäisi mennä ja vähän tällaista toimintaa. Ja lumekin on ruvennut sulamaan nyt aika kivasti, että satanut vettä ja... Mutta eipä tässä kummempia. Tein nyt tämän videon niin kuin lupasin, kun sain tämän palapelin koottua. Moikka!